Kato sammakko perkele. Kato, tuli pojalle kiire. Vede. Joo, nyt on hengen hätä. No oikeastaan se keihäitys on viehätti se. Oikeastaan se vaan näki, kun se, miten se lentää. Se on niin kuin kivan tuntusta katsoa, kun se menee. Ja sitten niin kuin tuntuu. Jotenkin se vaan tuntui niin helpolta heittää, vaikka ei siinä vaiheessa vielä mihinkään lentänyt. Mutta se vaan oli niin kuin kiima lisääntyi koko ajan, kun sitä heitti. Oikeastaan ensimmäisen kerran näin televisiosta, kun Siitosen Hannu heitti 93-90 Helsingistä Olympiastadionilla, niin se oli varmaan semmoinen yksi syssäys kanssa. Myöhemmin sattui vielä, että kun naapurit oli kaikki vähän vanhempia ja isompia, niin 2-3 vuotta vanhempia, niin ollaan ne vahvempia ja nopeampia, niin niiden kanssa sitä tuli sitten enemmänkin kissailtua ja joitakin kuulia tai kiviä siihen aikaan työnnettiin ja tuommoisia kaupanpunnuksia työnnettiin kuulana. Niin se oli jännä, kun aina isommat hävisi, niin seuraavana iltana jatkettiin kisoja, niin olikin mutikka vaihtanut 2 kiloa raskaammaksi. Mutta toisaalta se on hito hyvää koulua. Jonkun sannailun jälkeen tietysti, niin totta kai sitä halusta joku neuvos niin jälkeen päässä levisi, että seuraavana talvena sitten Heikka kävi kaikki mahdolliset koulutukset keihääheittot. Se itsekään todellisuudessa siinä vaiheessa varmaan tiennyt vielä paljon mitään keihääheitosta. Että tavallaan niin kuin molemmat oltiin todennäköisesti niin kuin nollapisteessä siinä lähtötilanteessa. Mutta kumpikaan, tai toinen on älys, että tuo pentu jos on vielä heitte, mutta toinen ei vielä rakka tiennyt, että tuo jos on valmenta. Kehiteltiin kaiken näköisiä. Tennispallo sisälle lyijykuulia ja muuta, että saattiin vähän painoa. Niin siitä se vaan pikkuhiljaa joka vuosi tuli lisää sitten välineitä ja ruvettiin rakentamaan. Useampi 100, jos ei lähemmäksi 1000 kuntopalloa heittokin saattoi olla joskus. Ja sitten näitä yhdenkään heittoja, eli kuulia me tehtiin seinä, kun ei olisi ressukka, hajotettiin vaan betoniseinää niillä kumikuulilla. Varmaan ne kovimmat, mitä muistan, niin oli tuommoista 400 heittoa illassa ja 3-4 kertaa viikossa. Se oli itse asiassa 86 EM:t, niin Stuttgartissa ensimmäiset kisat, mitä oli arvokisoista, niin sieltä tuli varmaan tehty jonkunnäköinen maailmanennätys, että kyynärpää poikki heitettynä niin 76 metriä. Niin se oli se rasahti Kalevan kisoissa ja silloin ja heitinkö me 30 metriä sen jälkeen keihästä kotona ja kuluvan naks. Silloin tavallaan tuntuu itsestä, että nyt niinku, se on tää keihääheitto tässä, mutta sitten kuitenkin, että kyllä myös niihin kisoihin lähden, että tullut edes kerran käyttöä arvokisoissa. Sillä Stuttgartin kisoissa karsinnan jälkeen niin sai kuulla sitten vahingossa niitä mielipiteitä itsestä, niin se oli tavallaan sitten lähdettiin Roomaan sillä mielellä, tai koko seuraava talvikin oli, että se vaan niin lisäsi sitä sissua sinne, että katsottapa tämä homma uudestaan. Itse asiassa minä olin ihan varma, että minä voitan sen kisan. Minä olin ihan kotona jo varma siitä. Ja se oli oikeastaan ainut kerta sitten, ensimmäinen tai toinen kerta, että isäukko vei lentokentälle sitten autolla Joensuuhun ja oltiin siinä noin puolessa välissä yhdessä risteyksessä, niin siinä sitten isäukolle sanoin, vähän muutin sitä, sanoin vaan, että piti sanoa, että minä voitan muuten tämän kilpailun, niin muutin sen sillä tavalla, että minä otan mitalin näistä kisoista.
Ja siinäkin semmoinen koominen piirre oli, että sitten ajettiin taas 5 minuuttia, niin tuli vastaus siltä, että on siellä muitakin, että ihan varas. Niin, se oli niin tyypillistä, että tavallaan puhuttiin sillä tavalla, että kun oli asia eikä muuta puhuttukaan. Sattui pari henkilöä olemaan jo edesmennyt Tiasen Juha ja myöhemmin Brykkare Artsi, niin niiltä sai semmoista henkistä pääosaa ja pääomaansa ja muutamalla lauseella, muutaman minuutin keskustelulla, niin minä ainakin sain sen ja aistin sen, että mitä on totaalinen urheileminen, mitä on totaalinen reenaaminen. Että nämä 2 henkilöä niin urheilijoiden puolesta kyllä mulle oli semmoiset, jotka mulle niin aukas yllättävän paljon. Kilpailusuorituksesta niin päästä on kiinni mun mielestä niin sanotaan ainakin 70, mieluummin 90%. Että fysiikka on kaikilla kunnossa. Ennen arvokisoja se viimeistely tehtiin tasan tarkkaan tällä tavalla. Että harjoitukset oli ei näin huonoja heittoja kuin nyt, mutta muuten vastaavanlaisia. Tänä päivänä ja ei välttämättä aikaisemminkaan, niin nuoret urheilijat ei saa mitään tukea siihen harjoitteluun, että se on itse etittävä. Rahoittajat kilpailun matkalle, harjoitusvälineen ynnä muihin, että tehdään se työ kunnolla ja lähdetään kotiin, että seurustellahan voi saunassa ja kapakassa missä huvittaa, mutta ei sitä työpaikoilla seurustella eikä kisoissa. Mutta joillekin se tietysti on semmoinen, että se kuuluu heidän omaan keskittymiseen se, että pitää koko ajan seurustella. Joka 4. vuosi niitä jaetaan, että sen kun vaan käy hakemassa, että jos se tuntuu niin helppoa olevan. Nämä sitten on hivenen tiukemmassa jo sitten, että näitä, että mulle on sattunut tulemaan 2. Että itse tyrin sen kisan siellä ja kun en ollut niin tarpeeksi varma itsestäni, niin menin pyytämään lääkäriltäni puuvutuksen olkapäähän ja sitä ei olisi pitänyt mennä tekemään. Että sen jälkeen ei tiennyt, onko kättä ollenkaan. Se oli toimipuudutus kyllä hyvin. Niin. No niin, täältä lähestyy Seppo Räty. Hymyn Kari on kuitenkin, tulepas Seppo tänne näin. Seppo, tule. Mikset? Ei tullut Seppo Räty tänne näin. Seppo, onko sulla minuutti aikaa? Seppo, kerro mitä tapahtui karsinnassa? Miksi ei tapahtunut mitään? Ei vaan tapahtunut mitään, sillä voi mitään. No mutta mistä se on kiinni? 2 vuotta sitten kun lähdettiin Tokion finaalin jälkeen, niin sanoit, että heität vaikka rautakangen niin pitkälle, että se mitali tulee ja se tuli, mutta miksei nyt sitten lähtenyt? Kun tiedäs, niin se olisi lähtenyt. Sulla on koko kauden ollut pikkusia ongelmia tekniikan kanssa. Mitä on tapahtunut nyt sitten viime vuoden jälkeen? Silloinkin tuli vielä mitali olympiakisoissa. No, vanhuus ei tule yksin. Eikä se pelkästään siitä ole kiinni. No sanot, että kyllä se Mersukikkonen joskus väsyy. No ei tulokseen ei voi olla tyytyväinen, koska sama mitä siellä heittää harjoituksesta. Normaalisti se menee keskiarvolta niin 3-4 metrin pitemmälle kisassa. Uskotko, että tämä sun varmuus kuitenkin tuli taas pitkän tauon jälkeen, niin riittää valitsijoille? Siellä on niin viisaat herrat, että ei niistä tiedä mitä ne päättää. Mutta kuitenkin mielellään lähdet olympialaisiin. No voi se siellä käydä lämmittelemässä. Tässä on varmaan meikäläisen uran suurin harjoittelumäärä on tässä, kun ajatellaan ihan sitä pentuaikaa. Melkein 10 vuotta. Kuulet työnnetty ja semmoista pientä tappelun jatkaa ja muuta.
linkkarilla vejettiin pajukkoa poikki ja rakennettiin itse keihät. Ja varmaan sitten ihan oli varmaan kuin 14, kun ensimmäisen kerran näin oikeata keihästä. Tää kun voi kuvitella, että tässä ei ollut puita yhtään, tasainen pelto ja tuolla näkyy tuo puomi, niin jostakin tuolta heitettiin 10 metrin vauhdilla keppejä ja kaiken näköisiä risuja. Ja tässä tulee sitten, tuossa on pien oja. Niin se oja oli 57 metriä. Silloin käytiin tuolla polkupyörällä ja kävelemällä tuolla kerran viikkoon keskuskentällä yleisurheiluharjoituksissa, niin vahingossa jäi kätteen 600 keihäs sitten sieltä. Sitten iltamyöhään ja seuraavana päivänä heiteltiin. Niin siellä muistaakseni lintasi heitin pellon yli ja tästä risukot ja tuo ojan toiselle puolelle 56-70 mitattiin. Tosin se oli vain 20 metrin mitta, vähän mittavirhettä, mutta se on tämän paikan ennätys todennäköisesti. Sitten oli saatanan kirviä se keppi takaisin, että ne ei huomaa, että se on hävinnyt siltä varastosta. Vuoteen 1985 asti tai vuonna 1985 vielä reenasin tällä hiekkakentällä. Joskus oli kumimatto alla ja joskus ei ollut. Että tämmöiseltä hiekkakentältä heitettiin siihen asti ja voitettiin Kalevan kisat ja Suomen mestaruus. Ja kertaakaan ei rehellistä harjoitusta ollut tehty edes päällysteellä. Eli tämä oli niistä yksi mun talaviheittoharjoittelun paikoista niin vuoteen 1996, 82-96 niin heittelin talvet tämmöisessä paikassa tai vastaavassa. Jollekin Päklille ja Selesnille niin jonkun verran tuli annettuun tässä harjoittelupaikassa anteeksi, mutta en usko, että harjoittelumäärissä tai harjoittelisysteemissä tuli sitä tasoitusta. Tuskin varmaan oli päinvastoinkin, mutta ehkä sitten nämä harjoitteluolosuhteet nyt ei ihan ollut samaa luokkaa kuin heillä. Ei ole monessa autotallissa niin paljon nostettu kuin tiellä. Kyykky 295 pohjasta ja niskan takkoa ylös 190 ja voima-arvot on ollut jopa yliriittävät niin monta vuotta. Niin joku kuntoilumuoto piti olla, niin sitten keksittiin se yksinkertaisesti kehittävän voima-harjoitus. Lähtee siitä, että 20 kiloa 20 toistoa loppuu siihen, että 210 ja sillä tehdään 11. Yhteensä tulee 210 toistoa. Tavallaan sitä kyllästyi siihen, kun ties aina itse, että nyt ollaan lähellä sitä huippukuntoa, että vuoren varmasti lentää yli 85 metriä ja se oli yleensä huhtikuussa. Ja sen jälkeen melkein voi panna sekuntarin käyntiin ja odotella, että minä päivänä joku paikka hajoaa. Niin silloin se kypsy se ajatus, että tämä homma on loputtava. Ja eikä tavallaan sillä tavalla, ei sitä kipinää enää sillä tavalla ollut siihen touhuun. Että